Nyt mä esittelen minun ostokset, kun olin mun kanssa puhvelassa. Että joo, se juoksee tuolta takana. Elikkä ekana, kun me tehtiin niinku kaverinkaan, me käytiin siis Sokoksessa, Isokarhussa ja Puuvilassa. Kun Isokarhussa siis syötiin. Ja meillä oli, kun päästiin Puuvilaan, ekana me tehtiin Tigerissa semmonen haaste, että me ostettiin vähintään euron niinku maksavia tuotteita, sille niinku yhteensä kaikki. Niin mä esittelen nyt ekana Tigeri-ostokset. Eli mä sain tämmöisessä XOXO sydänboksissa nämä. Tää oli ihan sikapaljon. Mä niinku käytin rahaani niinku tämmösen boksiin mun kaverille. Ja mä luulen, että sekin käyttää niinku joku tämän verran. Se on avannut näköjä tätä. Ja nää maksoi 8,50. Mä maksoin 3,50. Ups. Elikkä ekana on tämmönen ihana ruusukynä. Tää piti ostaa äitillekin. Mut joo, en ostanut, koska unohdin. Koska mä ostin mun äitille jotain muuta. Sitten mun kamu osti kans näitä, koska se oli ihan sekopäänä siellä, että mitä mä teen. Niin se osti tämmösiä. Se osti tämmösen ison tikkarin. Se oli itsekin ihan sekopää, kun se ostaa niin näin paljon kaikkea. Ja sitten tässä on tämmönen bokserikalsari. Se tää mies kautta henkilö. Joo. Ja siis tämmönen paketti oli. Ja sitten saa nyt taitettua tämmösen. Ja tää meni nyt vähän rikki, mutta tää on oikeesti semmonen kannattava. Tää toinen puoli meni rikki. Sitten mennään normaaliin ostoksiin. Elikkä nyt on normaalien ostokset. Eli mun lempparipatukka. Ai että nam. Toi on hullu. Niin tää on ihan poros. Jos te sanotte joku siellä, tai joku siellä kotisohvalla tai jossain, sanotte, että tämä on ihan kakkamaku, pahoin niistä paikista. Niin jos niistä pahoista, te olette suuresti väärässä. Niin kuin sinä kans. Ja sitten on skitlesejä. Tämmösiä ASMR. Laittakaa silmänne kiinni ja nauttikaa tästä matkasta. Teillä oli hyvä matka. Sitten mennään viimeisen eli isoimpaan tuotteeseen. Mä haluan nähdäkö se unboxaa se. Eli tämä. Ja me nyt unboxataan. Ja toi tulee mun kanssa. Noin. Nyt säkin näyt. Ja tässä ei siis lue mikä tämä on. Eli täällä on kaikkea satunnaista hommaa. Mä en viittinyt ostaa, koska mä en käytä meikkiä. Ja tää oli jopa vika 7 euron. Eikä me oltais haluttu niinku ostaa koirille tarkoitettua 10 euroa, vaikka meillä on koira. Juu sama. Mut mä en ikinä osta noita. Mä en ikinä osta noita myselibokseja, koska mä en käytä meikkiä. Jos sieltä tulee meikkiä, se on ihan turha ostaa mulla. Mut mä en edes osta jotain just meikkiä sillä. Vaikka mä joskus tuun käyttääkin. Saakutti kuinka monella niitiltä on. En saa katsoa. Eli mitä vitsi, tää on ihan täynnä kaikkea. Eli täällä on ekan tuotteena. Oh my god! Mitä tämä on? Se on ihmeellinen, varmaan pyyheestä. Ihmeellinen ihan. Okei, avataan se jossain kohtaa. Mun mielestä. Kasvanaamia. Mitä? Tää tuli tää! Tommonen. Ihana. Sitten seuraava. Ei vitsi. Tää tulee joku. Ei, tää on ihan sika iso tää paketti. Mä sanoin, että ne on ihan sika isoja tähän pakettiin, kun ne tuntee oikein tosta. Mitä vitsiä? Ne on koita aika vaikka. isot. Mitä vitsiä? Sen tuntee siitä. Olikit mennyt yli? Ja joo, täällä on tämä. Mulla on jo tämä. Oh my god! Tässä on kissu! Mulla olisi joku yksisarvinen tai joku Se on muu. ihanaa, kun siinä on kissu. Olis siellä enää muita? On ihan. Mun mielestä tää on vikatuote. Joo, on. Oh my god, Tämmösiä. mä tiedän tuon. Siis tää oli enemmän meikkipuoleen. Tää oli ihan turhaa. Ja kato kassa, se on enemmän skincare. Ja mä muuten voitin Tigerin yhdestä jutusta. Kun me tehtiin semmonen. Me voitin sieltä
tämmöisiä tikkareita. Siis valitsit. Ja koulussa oli tänään myyjäiset, niin mun kamu osti tän mulle. Mä annoin toisen mun poikkikselle. Ja sitten mä ostin tämmösen salakynän. Salakynä. Me voidaan tätä testaa vielä jossain kohtaa. Tämmönen hieno. Oikeastaan avataan sen nyt. Oh yeah! Se meni siinä se kynä. Elikkä tää on siis tämmönen. Ja nyt kun piirrän. Mäkin voisin tässä mun jotain. Mä oon nyt kirjoittanut. Te ette näe mitään. Näetkö sä mitään? Mä en näe sun ihoa. Joo. Mä näen ihan vasta, mutta mä en siis jotain ihme. Niin. Mut paperilla sitä ei näe, koska mulla on... Okei, nyt. Te ette näe. Nyt te näette. Oh my god. Oh my god. Sitten vielä kun tekee paperille. Tää on hyvä testialusta. Joo. Pidä siinä toisella. No, asento oli outo. Mä en pysy olemaan paikalla. Mä en tiedä miksi. Ja sitten, jos mä en halua, että ketään näkee sitä. Eli siitä ei nyt näe mitään. Kato nyt. Joo, ei sit Ei näe. sillä niinku valossa Vaikka se näkyy. sitä hohtaa jotenkin. Valossa näkyy niinku Mutta tollaan. äsken se vähän hohti, mutta en mä nähnyt siinä mitään. Mutta esim. Jos on niinku silleen valot pois päältä. Nyt siitä näkee. Ette näe mitään. Ei, ette vieläkään näe mitään. Ei vitsi. Oliko se väärä puoli? Haista paska, jos se oli väärä. Ei kun vitsi, se oli tuolla. Niin tommonen, sydän. Hieno. Oh yeah! Wow. Joo, ja siinä oli mun kaikki tuotteet. Kiitos kun katsoit. Moikka! Ole iloinen!